tänään meillä on tämmönen Toyota Crown Estate, eli Crownin farkkuversio koeajossa. Ja tosiaan nyt on käydä vetää jonkinnäköistä lenkkiä. Otetaan tästä kanssa esittelyvideo parissa video aikaiseksi, minkälainen auto kyseessä, minkälaisia ominaisuuksia. Koitan ottaa vähän huomioon myös aikaisemman videon kommenteista tiettyjä juttuja, mitä tuo enemmän esille niin kuin itse siinä esittelyssä. Ja tarkoitus on yrittää käydä mahdollisimman monipuolisesti ja laajasti sitten tämän auton varusteet ja näin läpi. Ja tosiaan Pellialla on yksi Jeetsetän GTE, eli turbokone, 2,5-litrainen, suorakutonen. Ja tää on automaatti, eli auto on takavetonen. Ja kyllä täällä kaikennäköistä hilpettä löytyy täältä sisätiloista. Mut käydään ne tässä jossain vaiheessa läpi. Voidaan ihan alkuun ottaa vähän esittelyä tästä autosta, eli ulkopuolelta tuo vähän esille, että välttämättä jokaiselle vielä ei ole tässä vaiheessa tietoa, että minkälainen auto kyseessä. Mutta laitetaan tähän väliin vähän ulkoilta päin esittelyä tulemaan. Ja ottaa kohtapuoliin, käydään sisusta läpi, mitä niin kuin varusteita on ja mitä nappeja kaiken näköistä tässä mallissa on. Näitä on totta kai tehtäältä eri varusteilla tullut ulos, mutta käydään aina niin kuin tämän autokohtaisesti läpi. Seuraavaksi kerran ottaa tätä 0-100, katsotaan, että miten tämä auto kiihtyy. Ja etsitään tuolta joku tyhjä suora. Tai sitten mennään tuohon moottoritien kiihdytyskaistalle ottaa, niin saadaan vähän kuvaa, kun sitä oli vähän niinku toiveena kannessa. Se viisari liikahti. Oma massaa tällä autolla on 1690 kiloa. Eli painoa löytyy. Ja tosiaan tämä yksi Jeetsetä GT-moottori ihan hyvin liikuttaa tätä. Yllättävän hyvin. Tai siis totta kai hyvä kone on kyseessä. Sama kone olisi sitten hakusessa siihen omaakin. Jos sitä lähtee tekniikan vaihtoa tekemään, niin sama moottori olisi tarkoitus siihen. Ja revis painaa se 1500 kiloa oma massa. Ja katsoa miten tuossa ajakansa sit jossain vaiheessa. Oho, päästetään tuosta toi lenkkeilijät yli. Niin. Lenkkeilijät kirjaimellisesti. Niin joo, katsotaan tuossa ajakansa mistä saadaan tekniikka ja paikka, et miten saadaan tehtyä. Et kyllä se olisi tarkoitus, kova hinku ainakin. Mutta mä ajan tuossa kohta puoli tuohon pihalle, ollaan kohta tuossa kotosilla, niin käyn tätä sisustaa vähän läpi, että mitä kaikkea tässä autossa on varusteena ja tällä. Palataan siihen. Nyt käydään tätä sisustaa vähän lävitse. Aloitetaan tästä kuskin paikalta. Tässä tosiaan ikkunoiden säätöpaneelit, kautta napit, keskuslukitus. Tuolla peilien säätönapit. Mittaristo on tosiaan tällainen. 121 000 on tällä ajettu. Tässä tosiaan Crownis on tämmönen swingimoodi. Elikkä toi tuuletin menee automaattisesti edes takas tossa. Kuten näkyy nää keskimmäiset suulekkeet. Täällä paneeli takana
on tämmönen DVD, miksikä tätä nyt vois sanoa. Mä en tiedä, varmaan saa yhdistettyä kans tohon mankkaan, että jollain tavalla soittais vaikka jotain leffaakin tota kautta. Tässä on itse tää soitin, napit on japaniksi. Vaatii tottumista, että tietää missä on mitäkin. Täällä on tota, mitä kaikkea täällä on. Mut joo, ei siitä sen kummemmin. Täällä on levykautta kasettisoitin. Tässä mallissa on jotain spesiaalia ton äänentoiston suhteen kans. Mukitelineet. Jostain kumman syystä pätkäs tää video. Täällä on tosiaan kotelo. Täällä on sitten, oho, väärä nappi. Toi otan tota kapulalle. Eli täällä on jonkinnäköinen puhelin tässä autossa ollut, mutta ei ainakaan nytten mukana. Hanskalokero. Tässä tosiaan Japanista noita käyttöohjekirjoja sun muuta. Huoltopaperit löytyy täältä välistä. Vaikka usein puhutaan, ettei tuu minkäännäköistä lippulappusta mukaan, niin kyllä joistakin löytyy. On omissakin autossa ollut noita huoltolappuja mukana. Ovitaskuista löytyy tällaiset luukut kummaltakin puolelta. Täällä tosiaan rattivaihteet kans. Vakionopeuden sääli löytyy tästä mallista. Löytyy myös peruutustutkaa, etututkaa kummallakin puolin. Ja tää on tosiaan kans joku lisävaruste tai jälkiasenteinen varuste tässä kyseessä. Kurkataan takatiloin. Tää tosiaan tää penkiverhoilua tämmöstä. Aika jännää, mä en oo ennen nähnyt tän tyylistä kuviointia näissä penkeissä. Kangaspenkit on kyseessä. Purkataan tänne taakse. Näissä tosiaan on selkänoja, säädöt, sähköiset. Molemmin puolin on noi napit tuossa ovissa, kummallakin puolella. Ja penkit kippaantuu, tulee hyvin tilaa. Koiraverkkoa löytyy tästä ja täällä ylhäällä on sinne omat kiinnikkeetkin, mihin saa sitten kiinni. On käsinojaa ja on kauhukahvaa takana olijoille ja sen semmoista. Tossa on nyt toi turvaistun kiinni. Siinä on hyvin tilaa ja sitten edessä istuvalla on kans tosi hyvin tilaa siinä jaloilla. Ja tässä tuplatummennukset näistä takalaista on tehtaan oma sävy ja sitten on vielä tummennettu erikseenkin. Eli tummat takalasit on kyseessä. Kurkataas mitä sitä takata. Tilava on tää takakontti. Täällä on tota säilytystilaa ja sitten vararengasta. Siellä on toi jota oma aluvanne. Täältä löytyy luukkua toiselta puolelta. Löytyy sitten noi renkaanvaihtotarvikkeet. Siellä on ollut japanilainen jo vaihtamassakin vissiin joskus renkaita. Mutta joo, siinä käytännössä sisustan osalta tämmönen kokonaisuudessaan ulkoota. Tää on tosiaan helmiäisvalkoinen. Tääkin on nyt vähän likainen tossa kun eilen sato. Mutta tässä tää Atlete malli kyseessä, löytyy korisarjaa, on tätä takapuskurilippaa ja helmalevitystä. Katsotaan minkälainen se puskurilippa siinä oli. Siinä on tätä toi etulippa.
tämmönen oli tosiaan tämän Crown Estatein esittelyvideo. Toivottavasti näitte vähän laajemmin, että minkälainen kyseinen malli on ja mitä varusteita tästä löytyy. Tai siis mitä mahdollisuuksia. Totta kai eri varusteilla on eri mallit, mitä tehtaalta tulee, mutta silleen laajemmin, mitä kuvissa. Ja ei siis sen kummasempaa. Ensi kerralla otetaan toi kube, eli katsotaan minkälainen kube on kokonaisuudessaan ja mitä ihmeellistä siinä on. Mutta tää oli tämmönen tällä kertaa ja me nähdään taas ensi videolla ja se on moikka!